No niin, tehtävä 3. Vierasesine hengitysteissä. Tässä tilanteessa yleensä, jos sä kohtaat ihmisen, joka ei hengitä tai on tukehtumassa, että silloin on mennyt vierasesine tuonne hengitysteihin, niin hän ei yleensä saa mitään ääntä. Että se on semmoista, ihminen on täysin, niin, saattaa kuulua jotain, jos sieltä niin kuin, joku korisee siinä välissä, vaikka se ruoka silleen, niin jotain tosi epämääräistä, niin kannattaa siinä vaiheessa olla silleen, että no niin, jos et puhu minulle takaisin, kun mä puhun sulle, niin silloin sä et myöskään hengitä ja mä joudun sua sitten auttamaan tässä ihan fyysisesti. Eli pyytäisin häntä taivuttamaan, tai tässä tilanteessa ottaisin hänet vähän niin kuin haltuun, taivuttaisin selkärankaa eteenpäin ja sanoisin, että no niin, yskäse 5 kertaa ja kova lyönti lapaluiden väliin siinä kohtaa ja sinne 5 kertaa. Ja joka kerta yskäse, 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 yskäse. Sitten voitaisiin vähän tsekata, että no niin, lähtikö esine, tuleeko väriä naamaan, koska tässä vaiheessa, kun ihminen ei saa happea, niin hän rupeaa muuttumaan myöskin silleen joko sinertäväksi kalpeaksi tai punaiseksi. Ja tai no veri ei enää mene kasvoihin, niin ei punaiseksi. Sitten tämä ei toiminut, niin ei muuta kuin toistetaan ja voi pyytää myöskin soittamaan 112, jos vaikuttaa, että tämä on nyt tosi vakava tilanne. Eli yskäse, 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 yskäse. Ja sitten jos tämä ei vielä tässäkään vaiheessa auttaisi tilannetta, niin siirrytään Heimlich-asentoon. Eli Heimlich-ote on kädet nyrkkiin. Tämmönen, sulla on tossa toi peukku hyvin. Ja otat kädet sieltä hänen ympäriltään. Mä oon kerran tätä joutunut tekemään potilaalle ja sinne vaan. Sulla on sellainen kolo tässä näin näiden kylkiluitten alapuolella, niin sinne vaan. Se on nykäsy, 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 nykäsy. Ja se on epämukava ote, eli kannattaa tehdä se kunnolla pari kertaa, että sä saat sen siihen oikeaan kohtaan ja sitten katsoa, että irtosko. Sillä se irtos sillä mun potilaalla silloin ja näin se päästiin eteenpäin, mutta tässä tilanteessa sitten, jos ei se lähtisi näillä Heimlich-otteilla, niin sitten taas 5 lyöntiä selkään ja sitten ruvettaisiin miettimään, että jos tätä on jatkunut vähän minuutinkin kauempaa, niin mitä siellä elvytyskeskuksessa 112 sanotaan, että lähdetäänkö elvyttämään puhallustaktiikalla henkilöä tai jatketaanko vielä tätä 5 iskua ja Heimlich-otetta.